Jumalan rauhaa kaikille täällä. Joona Yrjolaitinen ja totesin, että mä olen saanut Jeesuksen ottaa vastaan tuommoisen 26-vuotiaana ja haluan kertoakin tätä, mitä Raamattu sanoo siitä, että ihmisen poika tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Ja mikä ihmiset on kadonnut, se yhteys, alkuperäinen yhteys Jumalaan, joka katosi jo syntilankemuksen yhteydessä paratiisissa. Se oli minultakin kadoksissa, mutta tuommoisen 19-vuotiaisen saakka minä en sitä tiennyt, että kyllä sitä jonkin sortin uskovainen olla. Ja tässä ollaan niin kuin jollain lailla totena pitämisen kautta oletetaan, että tässä ollaan, että Jumala on olemassa, että se tekee ihmisen uskovaiseksi. Näin ei kuitenkaan Raamatun mukaan ole, koska sydämen uskolla tullaan vanhurskaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Ja minullakaan ollut minkäänlaista hengenhedelmää elämässäni, kun en Jeesusta tuntenut elävänä vapahtajana ja sovittajana ja ulkoinen elämäntyylikään ei mitenkään hänestä todistanut. Ja Jumalan puhutellessa en oikeastaan halunnutkaan muuttaa elämäntyyliäni ja voin, että kyllä tässä jotenkin omillaan voi konskuttaa, mutta kun etsikkoaika meni ohi, sairastui vakavasti ja on sitä aikaisemmin niin monta kertaa kertoin sitä seikkaperäisesti selvitä, mutta rakkauden köysi Jumala veti minut pelastukseen, sitten hän paransi minut, vaikka olin itse täysin syypää niihin vaikeuksiin. Moni ihminen ajattelee, että miksi Jumala sallii sitä, miksi tätä. No mä ainakin omalla kohdalla tiedän, että mä itse tilasin. Mitä ihminen tilaa, niin sitä saa. Mun kohdalla se ainakin kävi näin päin, että oli monin tavoin katkeroittanut mieleni ja siitä saanut ahdistuksia ja sairastunut. Mutta Jumala ulotti arvonsa. Hän olisi voinut aivan hyvin katsoa, että tuo tietää asiat ja oli selvä tarjous eikä ottanut, mutta niin kuin Jumala kutsuu ihmiset, kutsuu kerran, kutsuu kahdesti, jopa kolmastikin kutsuu. Me ei voida tietää, huomispäivää me ei voida sinulle kuulija luvata, että tähän edelleen sinua vetää, että tänä päivänä kun te kuulette Jumalan äänen, niin älkää paaduttako sydämiä katkeroituksessa. Moni ajattelee näin, että kyllä minä joudun tuon ratkaisun tehdä myöhemmin ja sitten on niitä, jotka ajattelee näin, että heillä on niin vaikeaa nyt, että tämä uskonratkaisu olisi jotakin muuta. Juuri semmoiselle ihmiselle, tämä voi olla semmoinen mahdollisesti Jumalan rakkauden köysi vetää sinne ristiin juuri ja tarjoaa, että hän on hyvä. Varas ei tule varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Jeesus sanoi, minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Tämä ulkoinenkin siunaus, vaikka se ei ole meille se pointti, mutta se on kuitenkin Jumala haluaa siunata joka ihmisten rakkaudessa niin runsaasti kuin mahdollista täällä. Ainoa rajoittaja tuntuu olevan monta kertaa ihminen itse, kun hän kieltäytyy Jumalan siunauksista, mutta niin kuin kerroin, niin 26-vuotiaana minullekin tämä pelastus kelpasi. Sen jälkeen myös isäni ja äitini tuommoisena vähän alle 50 löysivät elävän Jeesuksen. Sitä ennen oli olleet semmoisia uskonnollismielisiä, ajatellen kirkkouskovaisina kelpaavat Jumalalle ehkä sen kirkollisen yhteyden kautta. Mutta sama harha vallitsi sitten meidän perhekunnassa muutenkin. Iso äitini tuli 71-vuotiaana usko toteamaan sen, että lapskaste ei mitenkään häntä pelasta, ei kirkon jäsenyys eikä tällaiset ulkonaiset jutut. Ja pikkuveljeni tuli 14-vuotiaana, hän oli toiminut jopa kirkon nuorissa, mutta se ei ollut vielä tehnyt häntä uudesti syntyneeksi. Hän todella totesi, että joka synnyi uudesti ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja tämä kävi toteen minunkin kohdalla, että sitten näin Jumalan valtakunnan, kun synnyin uudesti ylhäältä. Ja tämä on asia, mitä ei meidän maassa kerrota riittävän selkeästi, mitä on uudesti syntyminen. Nimittäin jos me ette kysy tätä luterilaiset papeilta, niin he ei siihen osaa sanoa vetävää selitystä. Mutta todellinen uudesti syntyminen uskoon tulo se, kun ihminen ehdottaa antaa elämänsä Jeesukselle, tunnustaa hänen edessään olevansa syntinen, pyytää niitä anteeksi, niin olivat niin kuin veli just sanoi, että vaikka syntinen olisi veri ruskeat, tulevat ne lumivalkoisiksi, myös sanotaan villanvalkoisiksi eri käännöksiä. Ja semmoinen ihminen, niin se tietää, että Jumala näki hänet siitä edes vain Jeesuksen kautta. Ja hänen eteensä hän ei voi tulla mitään epäpyhää. Hän ei kestäisi katsoa meitä. Vaikka me sanottaisiin nyt me uskosuomessa tehdään sitä sun tätä hyvää, sekään ei auttaa, se näkisi meidän mustan menneisyyden ennen uskon tuloa. Ja sen tähden hänelle kelpaa vain poikansa puhdas sovintoveri. Nyt sinulta ihminen kysytään, pidätkö kalliina tätä Jeesuksen uhria? Niin kuin Raamattu sanoi yhdessä, että hän, joka ei synnistä tiennyt, niin hänet Jumala teki synniksi meidän edestämme, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Niin Jumala katsoi, niin kuin se on, Luther sanoi, että autuallinen vaihtokauppa tämä, että me vietiin Jeesukselle jotain, mitä hänellä ei ole. No hänellä ei ole syntiä ja toisaalta hän antoi meille jotakin, mitä meillä ei ole. Meillä ei ole minkäänlaista vanhurskautta, kelvollisuutta Jumalan edessä, eli niitä valkeita vaatteita, jotta me päästään aikanaan sinne Karitsan hääaterialle. Sinne ei pääse ihminen, joka ei ole elämänsä antanut Jeesukselle, joka ei enää synnissä. Niin kuin toisaalta Raamattu sanoo, että pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen. Tämä on uskoville, mutta tämä on joka ihmisessä. Ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Tehkää ihmiset parannus ja saatte myös sen mielen, kun pyydätte Jeesukselta voittovoima vaeltaa Kristuksen yhteydessä, niin tulee se mielen muutos, että sitä haluaakin. Jotkut luulee, että usko on jotenkin semmoinen vaikea asia, jos
pitäisi tehdä sitä ja kelvata jotenkin. Kuinka se tulee sydämen haluksi, mikä Jumala asettaa meidän sydämeen. Meidän mielen muutoksen aiheuttaa meille, että halutaan tehdä Jumalan tahtoa. Ja se entinen elämä alkaa tuntua miellyttävyydeltä. Ja sen näkeekin uusin silmin, kun tulee totuuden tietoisuuteen. Ja teidän täytyy saada ihmiset maistaa, että Herra on hyvä. Tulkaa ja kysykää Herra Jeesus. Osoita minulle ja myös, että kysykää ihmiset semmoista, että Jumala, jos sinä olet olemassa, niin ilmaise minulle jotenkin tämän. Jumala itse asiassa tietää, että hän on olemassa ja meidän tulee se tietää. Meidän tulisi oikeastaan rukoilla niin, että koska sinä olet olemassa. Puhu meille, ilmaise itsesi. Hän kyllä kestää tämän koetteluksen ja sana sanoo, että joka lähestyy Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Ja joka tahtoo tehdä tämän hänen tahtonsa, niin hän tulee tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omia. Eli Jumala antaa niin selkeästi nähdä tänne, että mitä täällä uskovat on kertoneet, niin se on myös totta. Se tulee käymään ilmi sillä ihmisellä, joka sydämen kuuliaisuudessa haluaa tulla totuuden tuntoon ja tietoisuuteen. Siunaus.